Moikka! Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään kuvataan kakkososaa. Mikäs se nimi oli? Roolit vaihtoa. Joo, tässä on tämä meidän edellinen video. Mä laitan sen tähän näin. Ja te tykkäsitte siitä ihan super paljon. Te olette toivonut tosi pitkään, että me tehdään kakkososa, että nyt se tulee tänään. Te ette ole vielä nähnyt sitä videoa, niin käykää ihmeessä kattoo. Mä laitan tuohon linkin boksiin, pääsette näkemään sen. Ja kommentoikaa mitä mieltä olette. Ja muistakaa se, että tämä on tehty huumorilla. Älkää ottako ihan tosissaan kaikkia näitä juttuja ja... Mitä? Jes, tervetuloa videolle. Onpa ihan aamu. Tästä tulee varmaan hyvä päivä. Pitää käydä kaupassa ja käydä salilla. Hei! Ja... Kaikkea ihan sitä kivaa. Eikö se ookin hieno aamu? Halo? No en mä nyt huomaa mitään erikoista. Aina sama juttu. Älä jatko mä kuolen. A few minutes later. Pääseks kaveri meille? No onks huone siivottu? On kohta. No, siivo huone, niin sitten katsotaan. Valmis! Huone on siisti nytten! Toi vielä. Noni, eiks näytä ihan hienolta? No. Älä nyt, miksi on mitään nyt sängualle kurkkia? Miksi siellä on teki vaatteet? Eikä oo, ne on mennyt sit varmaan joku kerta vahingossa. Joku kerta vahingossa? Entä nää? No siis mä ajattelin, että mä puen ne päälle kohta. Entä tää? Mitä siellä on? No mä siivoon ne vielä, niin sit jos kaveri saa tulla, okei? Okay? Joo. Okei. Okay. No niin, sitten tässä on nyt vähän tuotekuvailua. Tohon väliin voisi sopii kukko näin. Noin. Kukko näin. Sori, mä huomannut, että sä oot siellä lattialla. Mä yritin tehdä töitä. Sori, mä en huomannut. Tossa nyt ne on. Otat siitä. Eikö se ole ihan hieno tolleen? Näin lyödä. Täällä asemalla. Oikealla. No niin, ja siis mä voin tehdä se oikein kun sen jälkeen. Se Väli. Tee niitä vasen oikein eikä. No niin.
kädet tälleen. Koukku. Ei sillä kyynärän päällä vaan. Ai millä? Ai nyrkillä vaan, että koukku. No, mitäs te duunailette täällä? Juma. Miten te duunailette täällä? Hengaillaan. Hengaillaan vaan. Niin. Aika sosiaalisia. No mitä meidän pitäisi tehdä? Leikkiä. Leikkiä? Ei me mitään 2-vuotiaita olla. Tässä näin kokkaillaan niin kuin aina. Aina on perheessä, joka kokkaa. Vähän nakkia, lihapullia, tomaattia, raneja, kevyttä ruokaa. Mitä sä noista tomaateista teet? En tiedä. Mut... no siinä vahingossa. Itse en tätä syö kuin dietillä. Aijaa. Olisiko ruoka valmista joo? Ei, älä nyt syötynä. Vähän maistiaisi, että tietää mitä on tuloilla. Tää on, voi olla, että kestää kauan, kun tää MC Patricia kokkikerho. Niin... Mikä on MC Patricia kokkikerho? Kokkikerho. Ei kukaan ole suostunut tulemaan kokkikerho. Mut hei, MP tosta... Kokkaus, mikä tää on Essusta? No siis, itse ostettu. No niin, onks ne nyt valmiita vai? Kyllä, kyllä. Pitää levittää pellille. Hei. Mä oon tän talon, miten sanot sen, emäntä. Minä osaan nämä hommat. Se on vaan sellainen jälkityö, tietysti, että sä saat kuvattu nää hienoksi. Niin, että siinä oli semmonen niin. Muhkura ja... Joo. En mä oikeastaan ajatella. Ai kuinka ihanaa. Kerrankin täällä näin yksin hiljaisuudessa saa aloittaa katsoa leffaa, syödä Ben & Jerryä. Tää vasta elämä onkin. A few minutes later. No niin, ihan mä vannoin, että mä sanoin sille. Ihan oikeesti. Joo. Kyllä mä sanoin sille. Venä hetki, mä otan vähän ruisleipää tätä kaapille. Hei, onks tää mitään syötävää? Mulla on ihan hirveä nälkä. Pilasitte mun romat... Kyllä mä menin sanomaan ihan oikeesti, mut mennäks me huomenna? Mitä? Pilasitte mun elokuvahetken. Ainoa rauhallisen hetken elämässäni. Elämässäni, älä kuuntele mun mutsi. Mutta tota niin, joo, tuutko sä käymään tää? Pitäisikö pelata vähän Fortnitea? Meillä olisi toi TV tos vapaana kanssa, kun ei mutsi enää kato mitään. Tuutko sä käymään? Tuu huomenna, joo. TV vapaana vai? Joo. Jes, tosi kiva, kun otat tämän videon. Hei, kommentoi tuohon alas, että jos sä oot tehnyt joitain näistä asioista, mitä me kuvattiin Markuksen kanssa. Me keksittiin nämä kaikki tänne yhdessä. Nämä on vähän liioteltuja, mutta pitää niinku osittain paikkansa. Niin olisi tosi kiva tietää, jos joku näistä osuu sun kohdalle. Ja sä oot tehnyt näitä asioita. Muun muassa toi huoneen siivoaminen, mä veikkaan, että se on aika monella pitkälti. Just tuota, mitä me kuvattiin. Mut joo, ottakaa hei tosissaan huumorilla tää video ja laittakaa tuohon alas videotoiveita, niin lähdetään sitten Markuksen kanssa toteuttaa niitä. Me ei olla pitkä aikaa tehty mitään äiti vs poikahaastetta, joten sellaistakin olisi tosi kiva kuvata. Ja sitten me ollaan mietitty, että jos me tehtäis siitä, onko sulla pokkaa haasteesta kakkososa, tässä on tää ykkösosa. Niin jos te haluaisitte siitä kakkososa, niin kommentoikaa tuohon alas, niin sitten me toteutetaan niitä tänne teille. Mutta joo, nähdään seuraavan videon välissä, moi moi! Ei. Nyt lähdetään Markusta. Meillä on roolit vaihdossa. Seisoinko mä ikinä tossa nakkisuussa? Sytyy. Thank you.